Sekarit viinisuositus 2.0, mun nimi Ilkka Sireen, ja nyt on aika uuden viinisuosituksen. Pikkujoulukausi on alkanut, kadulla liikkuu kaiken näköisiä härskejä pikkujoulutonttuja. Ainoa aika Suomessa, milloin ihan luvan kanssa saa pelleillä työpaikalla. Mä voisin siihen liittyen heittää tämmöisen perusklögisuosituksen. Kaikki varmaan, tai suuri osa ihmistä on jonkun sortin klögiystäviä, niitä tulee naudittua. Pähkinöiden, rusinoiden, kaiken näköisten juttujen kanssa kukin taklaa ne omalla tavallaan. Mutta alkuun on tullut tämmöinen klögi-uutuus. Jos haluaa perusklögistä vähän heittäytyä sivuja ja kokeilla jotain uutta, niin suosittelen, että kokeilette tämmöistä. Katsotaan, sitä näkyy tästä hyvin jotenkin. Joo, Duffenskrugs Chocolade, eli suklaaklögi. Eli siinä on snadia semmoista suklaa-aromimeininkiä. Ja se oli aika näppärä. Ei ole tietenkään mitenkään perinteinen klögi siinä mielessä, mihin ollaan varmaan suuri osa totuttu. Mutta tämmöinen mielenkiintoinen ja kokeiluhalu sille saattaisi olla ihan hyvä klögi kokeilla. Se hintakailupaas oli vähän päälle 7 €. Joten pistäkää kokeile, jos jotain jännittää ja ei uskalla, niin ihan se perus blossa glögi toimii vuoren varmasti aina. Siinä sekaan voi vähän lisätä jotain tuhtia, punkkuu, snadistetta tai portviini tai ja maustaa sitä vähän siitä eteenpäin omilla kikoillaan. Mutta anyways, jos haluatte niin jotain suklaista jälkiruokien kanssa esimerkiksi tai pipareiden kanssa, niin tämä suklaa glögi voisi toimia, joten käykää kokeilemassa. Duffenskrugs, en osaa edes lausua, Duffenskrugs, suklaa klögi. Ja ei muuta kuin ensi viikko ja seuraava viinisuostukseen. Morjes!